Moro ja tervetuloa katsomaan mun ensimmäistä kamera-aiheesta videota. Mä ajattelin tekasta tällaisen kamera-aiheisen videon, koska mä oon ehkä oppinut jotain kameroista tässä viime vuosien aikana. Korona-aikana, kun ei ollut lentoduunia, piti tehdä kaikenlaista muuta. Mä tein kaiken muun lisäksi myös jonkun verran videoduuneja. Kyse oli oikeastaan vähän semmoinen sivujuonne, piti tehdä etäkoulutuksia, verkkokoulutusalustoille kaikenlaisia videoita. Lähinnä oli kyse siis ihan Talking Head-tyyppisistä videoista. Mulla oli silloin työkalulla Canonin R5. Sen kanssa tuli vähän ylikuumenemisongelmia, mikä tuppaa olemaan kyseisen kameramallin ongelma. Jossain vaiheessa tuossa ihan lähistöllä meillä täällä Lahdessa oli myytävänä Canonin R5C. Ajattelin, että täytyy kokeilla. Kävin ostamassa pois ja tällä videolla vähän kokemuksia Canonin R5C:stä, ehkä vähän verrattuna Canonin R5:seenkin. Kiva, kun tulit tsiikaan videota. Ihan ensimmäiseksi täytyy todeta, että nämä nykykamerat, ei koske varmaan pelkästään Canon R5C:tä, on ihan oikein hienoja. Näinhän pystyy tekemään oikeasti kotihima-oloissa melkein mitä vaan. Tavallaan niin kuin se tekninen laatu ei ole millään tavalla esteenä tai rajoitteena. Jos taas mietitään jotain tuollaisia verkkokoulutusalustalla tehtäviä koulutuksia, niin niissähän semmoinen tietynlainen tekninen laatu on kuitenkin jollain tavalla ihan kriittinenkin juttu. Kovin huonolaatuista videota ei nykyään viitti oikein kukaan katsoa. Perusihminen alkaa olla aika tiedostava kuluttaja tässäkin mielessä. Mutta YouTube on täynnä aika tarkkaan asiantuntevaa sisältöä melkein minkä tahansa nykykameran kuvan teknisen laadun osalta, joten mä en mennyt ihan siihen. Pikemminkin muutama semmoinen käytännön asia, käytännön huomio, varsinkin jos oot miettinyt kameran päivittämistä Canon R5:stä R5C:hen, oot ehkä vähän tämmöinen samantyyppinen toimija, kun mä teen yksin oikeastaan kaikki nämä duunit. Teet ehkä vähän valokuvaushommia ja videotuotanto on tullut jollain tavalla osaksi sitä sun valikoimaa. Mähän en ole oikeasti kummankaan jutun ammattilainen ja tämä videotuotantohomma on mulle edelleen aika lailla vieras maailma. Muutosvideoita täytyy tehdä, niin voihan ne yrittää tehdä kohtalaisen hyvin, vaikka sen teknisen kuvanlaadun osalta mä jätänkin YouTuben erikoisjäbille Canon R5C:n ominaisuuksien arvioimisen. Mutta Canon R5C:n plussat ja miinukset, ehkä miinukset ihan ensin. Ensinnäkin akun kesto, jos yrittää tehdä duunia sillä ihan perusakulla, jos mietit, että valokuvaajana Canon R5:n akku kestää kuitenkin useamman tunnin, useamman 100 ehkä 1000 kuvaa. Enpä nyt ole tullut ikinä oikein edes miettineeksi. R5:n akun kesto on ns. Riittävä. 3-4 akulla kuvaat koko päivän ja niitä mahtuu kameralaukkuun mukavasti. Canon R5C:n kohdalla tilanne on ihan kokonaan toinen. Canon R5C sillä omalla standardiakulla toimii ehkä parikymmentä minuuttia ja sen jälkeen se kuolee pois. Aivan turha on siis toi akun kesto. Sille ei oikeasti pysty tekemään töitä sillä ihan vakioakulla. Ratkaisuja on muutama. Jos teet siistiä sisätyötä ja sulla on töpsilisähköä saatavissa, niin sellaisia adapterejä on olemassa, joilla pystyt suoraan töpselistä syöttämään sähköadapterin kautta kameraan. Mutta vaihtoehto on sitten se, että sun täytyy rakentaa jonkunnäköinen lisäakkusysteemi siihen. Mullakin on kamerassa nyt on Small Rigin lisäakkusysteemi, joka käyttää paitsi Small Rigin V-mount-akkuja, niin siinä on myös tuommoinen ehkä 42 eri pienestä Small Rigin osasta, jotka sinänsä on muuten tosi makeita, rakennettu tuommoinen rigi siihen kameran ympärille. Toinen sellainen juttu, jota ehkä voisi ajatella kaipaavansa tällaisessa kamerassa, on kiinteä sisäinen ND-suodin. Toisaalta, jos tuut Canon R5:stä, jossa ei myöskään ole kiinteitä sisäänrakennettua ND-suodinta, niin sulla todennäköisesti kameralaukku
pohjalla tai sivutaskussa lojuu ND-suotimia ja siihen videoiden tekemisen tarpeisiin. Olisi silti tietenkin tosi makeeta, jos R5C:ssä olisi sisäinen ND-suodin. Seuraava malli on Canonin C70 muistaakseni. Siinä taitaa olla sisäinen ND-suodin. Muita ehkä sellaisia mun toiminnassa, mun käytössä vastaan tulleita rajoitteita on ehkä se, että mikki-inputti on vaan tällainen 3,5 millin jakliitin. Se rajaa jonkun verran mikrofonivaihtoehtoja, jolle sitten kasaa vielä lisää varusteita siihen kameran ympärille. Esimerkiksi kaikki XLR-mikit, jotka ehkä voisi tuoda jossain tilanteessa vähän lisää siihen videon tekemiseen, rajautuu käytännössä ulkopuolelle tai ainakin vaatisi jotain lisävarusteita. Jos on tarkoitus käyttää kameraa paljon tai ehkä pääasiassa stillikamerana, niin silloin kamerarungossa olevan kuvanvakaimen, eli sen IBIS-vakaimen puuttuminen voi olla ihan dealbreakeri. Se on oikeasti todella pätevä juttu, mutta sen kääntöpuolena Canon R5:ssä, jossa tämä IBIS on ominaisuutena, on se, että laajakulma objektiivilla kuvatessa sinne kuva-alueen reunoille tulee aika häiritsevän näköistä sellaista hyytelömäistä efektiä, jota ei kyllä kukaan oikeasti viitti katsella. Canon R5C:ssä ei ole IBIS-ominaisuutta lainkaan, eikä ole myöskään vastaavaa ongelmaa laajakulmaobjektiiveilla kuvattaessa. Canon R5:een verrattuna ehkä tietenkin semmoinen selkein tai aika usein esille nouseva juttu on se, että R5C:ssä ei ole ylikuumenemisongelmia lainkaan. Täällä pystyt kuvaamaan vaikka kuinka pitkät pätkät ilman huolta ylikuumenemisesta. Sitten tässä on jotain aika hyviä ominaisuuksia, mitkä tulee sen Canonin, onko se Cine-käyttöjärjestelmä, mikä näissä C-sarjan kameroissa on. Siellä on esimerkiksi shutter angle moodi ja kaikennäköistä sellaista enemmänkin videotuotantojen näkökulmasta mietittyä ominaisuutta tarjolla. Canon R5C verrattuna esimerkiksi Canon R5 tarjoaa siis aika liudan ominaisuuksia, jotka sopii hienosti nimenomaan videoduunien tekemiseen. Jos sun kameratarpeet on sellaiset, että ne painottuu ehkä enemmänkin videotuotantoihin, mutta sä haluat tehdä myös silloin tällöin ihan vakavahenkistä stilliduunia, niin silloin Canon R5C on varmaan ihan oikeasti aika ylivoimainen vaihtoehto, melkeinpä ehkä ainoa kamera markkinoilla, jossa on näin laajalti ominaisuuksia tarjolla. Netistä löydät vaikka kuinka paljon tietoa siitä, että millaista teknistä ominaisuutta Canon R5C sisältää. Tämä oli ehkä enemmänkin tämmöinen käyttökokemuksiin ja fiiliksiin perustuva kertomus. Se, mikä edelleenkin jaksaa ilahduttaa pitkään kameroiden kanssa erilaisia juttuja tehnyttä, on nykykameroiden autofokus. Siihen jotenkin niin kuin väsy aika nörttiä, mutta sellaista se on. Tässä mä kävin keväällä alkukesästä kuvaamassa yhden asiakkaan tarpeisiin lentokoneita, mikä oli tietenkin aika mageeta päästä kuvaamaan kollegoidenkin duunia. Tässä on esimerkiksi Finnairin Airbus A350 lentokone, joka alkukevään tai oikeastaan alkukesän, tai muistaakseni ihan kesäkuun alkua, koivun lehtien läpi kuvattuna tai jonkun sellaisen koivupusikon läpi kuvattuna. Näyttää kyllä mun mielestä todella makealta. Ja toi autofokus ei kyllä harhaile esimerkiksi tässä lainkaavaa. Se pysyy kyllä todella hyvin kiinni tuossa lentsikassa. Näin. Tämäkin video on siis kuvattu Canon R5C:llä. Ja tämän videon idea oli oikeastaan ehkä jakaa kokemuksia siitä, että millaisia eroja esimerkiksi nyt vaikka Canon R5 ja R5
C:n välillä on. YouTube on täynnä tosiaan teknisiä yksityiskohtia vertailevia videoita, mutta loppupeleissä tekniset erot ei ehkä ole kuitenkaan niitä merkittävimpiä Canon R5 ja R5C kanssa. Käytännössä videoduunin tekeminen on kuitenkin aika paljon iisimpää R5C kanssa. Toivottavasti tästä videosta olisi ehkä jollekulle jotain hyötyä, joka miettii, että pitäisikö ostaa Canon R5 vai R5C. Kiitti, moro!